Tietokirjat. Tietokirjoille on oma paikkaansa kirjastossa. Kirjaston henkilökunta neuvoo, mistä kirjat löytyvät. Kirjat on järjestetty sen mukaan, mistä aiheista kirjat kertovat. Jokaisella aiheella on oma numeronsa, eli hyllyluokka. Hyllyluokan numerosta tiedät, mistä tietokirja kertoo. Löydät saman numeron myös jokaisen kirjan selkämyksestä. Kaikenlaiset luontokirjat ovat hyllyssä numero 5. Siellä ovat esimerkiksi avaruuskirjat ja villieläimistä kertovat kirjat. Askartelu, käsityö, koneet ja vekottimet ovat siellä, missä hyllyluokka alkaa numerolla 6. Hassua kyllä, lemmikkieläimet ovat myös hyllyluokassa 6.